Ja kattokaa, kun on upeeta. Tätä varten me tehdään tätä. Vähän kun jaksaa mennä vaikeiden kohtien lävitte, niin sitten on syytä juhlia. Kattokaa. Ja täältä näyttää Mustavuori, tutkimaton harvinainen. Tukikohta 18. Ja näin. Täällä alkaa betonisointityöt. Tää näyttää huikealta. Tästä nähdään iso ammusvarasto, lokero, komero. Miksi sitä kutsutaan? Ollaan niin lähellä kuin on. Ja tää on upea. Tässä on kakshuoneinen bunkkeri valmistettuna. Mennään sisälle. Ja tosiaan tässä on todennäköisesti, tää on harvinaislaatuinen tämmönen ammuslokeros, on iso kokoinen syvä, johtuneen siitä, että tää kakshuoneinen suojahuone tässä oli rakennettu lähistöllä olevan kaponierin eli sivustatuliaseman viereen. Tää on ehitty siis rakentamaan betonista tai betonituettu paikka, mutta katto, kuten näkyy, on jäänyt rakentamatta. Katsotaanpas tästä betonipaloja maassa, lohittua kiveä maassa. Täällä on joku tehnyt jotain kämppää joskus pitänyt. Näistä nähdään näistä roskista. Tää on Oulussa välillä näiden siirtolaisten sun muiden käytössä, vai miksi niitä kutsuttiin 30-luvulla. Ja tää on aika uniikki, hieno paikka. Kaponieria on muutamia näissä tukikohdissa. Tässä on hapenottoon happea varten tarkoitettu paikka, aukko. Tässä on sitten ovelle tyypilliset tolliset rakennelmat, neliskulmaset, tai siis joo, tämmönen kulmaus tässä näin. Ja tossa noin. Aivan huikeeta. Jatketaan matkaa. Loppu tässä vasemmalle. Ja me jatketaan tietenkin kohti taisteluhautoja tonne. Wow. Tää on älytä. Siis kattokaa tätä. Tästä olisi valtava suojahuone tarkoitus rakentaa. Tää on siis nyt vaan kuoppa. Siis
sisäänkäynti kohti tänne taisteluhautaa. Iso kuoppa valmistettuna. Ja siitä jatketaan yhdyshautaa ja kohti taisteluhautoja. Tää on törkeä korkea. Täällä alkaa olla mittasuhteet Mustavuoren tapaa tosi tosi isot ja syvät taisteluhaudat tässä näin. Takaisin asemaan, mutta nyt mennään ylöspäin. Mentiin liian länteen.